oikein palli, niin ei tarvitse seistä. Morjensta. Elikäs nyt olisi aiheena perämoottorin asennussyvyys. Ja tota niin, taas tässä tämä mun jammu. Ja vene on joku jonkun kauheasti paikkaama Terhi Siifan. Erittäin hankala saada kone oikealle korolle. Loppuu peräpeili kesken. Mutta sain sen nyt kulkeen tällä sen 20-21 solmua, kohan se nyt meni kuin yksistään oli niin suurin piirtein. Elikkä perämoottorin asennussyvyys. On taas sarjassamme niitä juttuja. Että joo, mä kuulin, että se pitää olla näin ja mä kuulin, että se pitää olla noin. No, kerrotaan nyt se, että kuinka se pitää olla. Elikkä ei noin eikä näin, vaan näin. Meillä on kaksi asiaa tässä. Meillä on veneen pohja tuosta kölin kohdalta. Ja köli on veneen keskikohta näin pituussuunnassa. Puhutaan kölistä, vaikkei siellä varsinaista kölipuuta ole. Pohjan veneessä nykyään mitään kölejä on, mutta kumminkin se on kölilinja. Se on sen alin kohta täällä veneessä ja sitten tämä levy tässä. Tämä on roiskelevy. Puhutaan kavitaatiolevystä. Jokainen saa katsoa netistä, mitä on kavitaatio. Liittyy tähän tässä alla olevaan. Elikkä roiskelevy ja pohjan toi syvin kohta, niin siinä on se asennussyvy. Otamme rullamitan, viivottimen, listanpätkän, jonkun tämmösen pitkän suurin piirtein suoran. Laitamme koneen tähän suurin piirtein keskelle venettä ja pystyy. Sekin on tärkeä, ettei se on 5 senttiä sivussa ja vinossa. Kummallista veneilyä sen jälkeen tulee. Eli tämä viivain tänne alle. Ja niin pitkälle, että se yttää tonne veneen pohjaan. Ja sitten otamme tämän mitan ja katsomme täältä, paljonko puuttuu. Tässä tapauksessa 2 senttiä vielä. 2 senttiä olen korottanut jo. Eli vielä pari senttiä ylöspäin. No minä rannassa nostin sen niin ylös, kun mä uskalsin, että ei lopu toi. Tää on tassuilla kiinni oleva moottori, eikä pulteella tästä läpi. Näin. Sain sen menee sen pikkusen, no se oli se 21 suurin piirtein, mitä se nyt sai kulkea. Ja tota niin, se on moottorin asennussyvyys. Se on se peruskohta, mihinkä se moottori pitää laittaa. Ja kun te ajatte sillä veneellä, teillä on nyt se siinä, te olette mittailleet laittaneet. Mä vielä kerron, otatte sinne rantaan mukaan, teette valmiiksi. Te olette mitannut tämän. Joo, siinä on nyt 2. Tämä on esimerkki, 2 senttiä. Teette 2 sentin palikka vanerista, jostain puulistasta, mistä nyt teette. Taikka teette 2 pitkää kiilaa niin, että ne sopii sinne. Ja ne on toisesta päästä vaikka 4 senttiä. Niin niillä kiiloilla voi nostaa tuota kone ylöspäin ja ylöspäin ja ylöspäin. Hakee se oikea kohta tai tehdä vaikka 0,5 sentin välein keppäjä. Ja niitä tungetaan tänne väliin, nostetaan sitä konetta ylöspäin. Mutta kuitenkin niin, että se vielä pysyy kiinni siinä, ettei se lähde irti. Muistakaa, ettei tule katastrofi. Sillain te löydätte sen kohdan sieltä, mutta se perus asetus, säätö, korkeus on tämä. Siihen se pistetään. Ja kun te ajatte siellä, se vene on reilusti liuussa, ettei nyt olla siellä kynnyksellä, vaan sillä lailla, että se menee reippaasti. Ei tarvitse mennä täysiä, mutta ihan reipasta kyytiä. Niin tämän pitäisi tämän roiskelevyn näkyä. Ettei se ole vedenpeitos. Vaan tämän pitäisi näkyä, veden pitäisi kulkea tämän alle. Niin silloin ollaan oikealla koroilla. Tämä kone ottaa veden täältä levyn alta, tästä pohjasta. Ei voi nostaa
se on pakko olla raja täällä. Mieluummin vaikka sillä lailla, että se vede pikkusen vesi kulkee päältä, niin varmaan saa koko aika vettä. Ja sitten moottorit, missä isommissa kun se on täällä se venero, niin niissä voi nostaa sitä konetta niin paljon, että se osa siitä vielä pysyy vedessä siitä vedenottoreijästä. Se ei saa kokonaan nousta pois sieltä. Eikä se teidän potkurikaan anna siihen myötä. Alumiinipotkuri pitää olla kokonaan vedessä. Tämä ylempi, ylhäällä oleva lapa, niin ei saa sutia tyhjää. Menee potkuri ketuilleen. Rosteripotkurilla voi ajaa niin, että se aina ylhäällä oleva lapa, se käy veden yläpuolella. Sen voi nostaa niin korkealle. Rosteripotkuri sietää sen. Elikkä tässä on nyt ne perusasiat moottorin asennuksesta. Elikkä varmistakaa, että moottori on pystyssä keskellä venettä ja roiskelevy on pohjan syvimmän kohdan kanssa tasoin. Se saa olla vähän ylempänäkin, jos vehkeet antaa siihen myötä. Se voi olla vaikka täällä, jos se kone saa vettä ja teillä on sellainen potkuri, että se käy siihen. Mitä vähemmän siellä vedessä on tavaraa, sitä paremmin se vene kulkee. Ja sitä loogisemmin se käyttäytyy. Kaikkeen vaikuttaa, kaikki vaikuttaa aina kaikki. Tämä on hyvin, hyvin yksinkertaisia asioita. Ja kun ihmistä ei aina oikein malta ottaa selvää. Nyt otatte ne vehkeet sinne rantaan ja teette. Se on kaiken helpoin tehdä pari semmoista kiilaa, jos ei ole nyt on metriä se 15 senttiä se heitto, niin sitten tarvii tehdä jotain muuta, mutta kaksi semmoista kiilaa, jos siellä peräpeilillä on varaa, teette semmoiset kiilat ja niillä on ihan helppo se nostattaa se kone ja hakea se korkeus. Niin, ja sitten kun on pultattava kone, niin muistakaa nyt, ettei sitä peräpeiliä ei saa painaa ihan kautta reikäjuustoksi. Sen kanssa pitää olla niin kuin harkiten tehdä sitä hommaa. Että saadaan semmoinen pultattava kone. Se on oikealla korolla. Ja sitten nopeasti vielä tähän lopuksi moottorin trimmauksesta, niin semmoinen nyrkkisääntö siitä. Sokkakoneessa se on vähän hankalampaa, joutuu myös sen kuorman kanssa. Eli kuorma on kaikki, mikä veneen ja koneen lisäksi tuolla veneessä on. Niiden paikkaa vaihtamalla, viemällä eteen taaksepäin. Miksei laidalta toisellekin, riippuu tilanteesta, että se veneen saadaan kulkea nätisti ja suoraan. Niin sokalla olevassa koneessa, niin se joutuu tekemään kompromissin tämän sokan kanssa ja sitten loppusäätö sillä kuormalla. Mutta jos on trimmikone, niin sehän on hyvin helppo. Lähdetään kone sisään, se on lähtenyt liukuun, niin ruvetaan nostamaan sitä konetta sieltä niin, että se löytyy se hyvä kulkuasento. Niitä näkee näitä, jotka ajaa tällainen. Koko jengi, kaikki 8 henkeä on siellä veneen perässä ja mennään tällä. On hienoa veneillä. Pitäis mennä sinne jääkaapille hakemaan se huurteinen, niin ei tarvii olla trapetsitikkaa, että joku puolapuut, että pääsee sinne. Opetelkaa hyvänen aika ihmiset käyttää niitä vehkeitä. Se on vähän turvallisempaakin, kun näkee sieltä veneestä jotain kuin ettei se ole nokka pystyssä. Ja toki näkee niitäkin, että se on sukeltaa lähdetty. Se on toinen asia, mikä on hyvinkin vaarallista sitten, kun ajetaan esimerkiksi myötäaaltoon. Myötäaallokkoon ja se kone on trimmattu niin, että se kone keula on hyvin alhaalla. Niin siinä käy hyvin nopeasti niin, että se vene lähtee tonne päin ja se kaveri lähtee tonne päin. Se proutsaa hyvin helposti tämmönen V-pohjavene. Se koukkaa sitten, miksei nyt uppomarunkoneenkin lähtee, mutta ei sillain. Pitää muistaa oikeasti ja tietää vähän, että mitä tekee missäkin tilanteessa. Ja näitä vältytään, kun otetaan selvää asioista ja opetellaan vähän. Eli se trimmauksesta niin semmoinen niin kuin nyrkkisääntö. Oot sä siellä yksin kaverin kanssa, miten vaan, miten
mikä yhdistelmä, onko sähkötrimmi sokalla. Niin, niin kauan nostetaan sitä konetta, kun haetaan sitä matkavauhtia ja matkakulkuasentoa sille veneelle. Niin kauan nostetaan sitä keulaa, eli tässä tapauksessa niin moottoria näin päin, niin keula nousee. Kun se vene rupeaa nokkii, niin silloin se on mennyt ylittää sen rajansa. Silloin tarvittaisiin helvetisti lisää vauhtia, taikka siis tehoa. Niin, kun se rupeaa nokkiin, niin siitä otetaan pikkusen takaisinpäin. Niin siinä on todennäköisesti se paras asento, missä se kulkee kevyesti se vene. Ja silloin saadaan se huippunopeus sieltä löytyy. Ja kun on sokkakone, niin tälläkin kokeilin, veikkasinkin, että se on toi toiseksi ylimmäinen, koska silloin tää levy on ton pohjan kanssa melko lailla suorassa samassa linjassa. Niin se on tässä toi, nostat sen pykälällä, menee yksin, niin rupee saman tien lähtyttää. Toki siitä pääsee eroon sillä, että sulla on kamat, niin heität ne tonne keulaan, tai sulla on kaveri, niin se kaveri on siellä keulassa. Niin sit se menee. Voi käydä jopa niin, että sulla on kaveri kyydissä, niin tää vene kulkee paremmin. Niin se sokka on tuolla ylhäällä, koska se paras asento onkin nyt tuolla noitten toi sokka tuo välissä, mihin sitä ei saa. Vaikka tulee vähän painoa lisää, niin silti vene kulkee paremmin. Kokeilkaa. Se on ihan mielenkiintoinen testailla vähän sitä omaa venettä ja konetta. Katsoa, että koska mennään parhaan. Paras ajoasento siis veneellä. Ja voi pudottaa sieltä, kuulee vähän, että mitä siellä jutellaan. Ei tarvi vetää ihan täysiä koko ajan. Ja se lompakko tykkää, kun ei mene tuota bensiiniä niin kauan. Tämmösiä ihan perusasioita. Ei kikkailla sen enempää. Nyt kokeilee se. Kattoon tarkistaan omasta paatistosta, kummanen asiat on. Ja tää sama asia koskee, on siellä perävetolaite vai perämoottori. Aivan sama asia. Siis tää on semmonen maailma, että tästä mä voisin tässä tarinoida vaikka 2 tuntia. Mutta siitä ei ole kellekään mitään hyötyä, että muuta kuin se, että jaa, tietää, että ei se voi, tai se voi noinkin ja noin. Mutta tässä nyt niin kun, ihan nämä perusasiat. Näillä pärjätään. Ja se potkurin merkityshän on tietysti kans, se on valtava. Jos hakee sitä huippua sieltä veneestä, niin sit pitää olla kopallinen potkureita. Erilaisia. Sillä on paljon merkitystä. Ja potkurin juttuihin voidaan mennä, niistäkin voidaan pätkä tehdä sitten ihan erikseen. Kaiken näköistä muuta juttua. On tullut opiskeltua, niin vaan niitä voi niitä oppeja jakaa muutkin vaan. Ei tää ole mikään niin kummallinen maailma. Ihan mielenkiintoinen kyllä. Mutta tämmönen. Menkää säätelee koneen kohdalta. Ja otatte sen puhelimeen, vaikka sen jonkun ilmaisen sovelluksen, ihan sama mikä se on. Ei sen tarvi näyttää solmuja. Se voi näyttää kilometrejä. Ihan mitä haluatte käyttää. Solmu vaan on vanha nopeusmittapuoli vesillä merillä. Se on hyvinkin vanha. Niin niin. Koitatte sillä. Katsotte kuinka se kulkee milläkin asetuksilla. Ja niin, sellaisen. Ja kun se on oikeasti, kun se on oikein, kaikki vehkeet on oikein. Ja ne trimmaukset toimii, niin kuin munkin tuossa isossa veneessä, niin sen saa veneen oikeasti hyvin pienen. Se, jos en nyt väärin muista, niin alle 20 solmun se pysyy vielä liuussa. Eikä se mene näin, vaan se menee, kun siellä on trimmilevit, niin sen saa painettua sen keulan niin alas, niin menee hyvin nätisti. Ja niin kuin tiedätte, niin se bensa ei ole halpaa. Näin. Nyt lopetetaan hyvin. Come on.